Suomessa oli viime vuoden eli 2023 lopussa liikennekäytössä runsas 100 000 kuorma- ja linja-autoa, noin 344 000 pakettiautoa ja 2,7 miljoonaa henkilöautoa. Täyssähköisiä henkilöautoista oli lähes 84 000. Ja lisäksi oli pieni määrä muita sähköisiä ajoneuvotyyppejä. Paljonko sähköautoja tulisi olla, että niitä voitaisiin käyttää sähköverkon osana? Ja millaisia mahdollisuuksia ylipäänsä on hyödyntää sähköautoja energiajärjestelmässä? Entä mitä ovat V1G ja V2G? Tervetuloa Vic Science-kanavalle. Pyysin aiheen käsittelyyn vieraksi sähkö- ja automaatiotekniikan lehtorin Jukka Hautalan Vaasan ammattikorkeakoulusta. Jotkut ajattelevat, että sähköautot ovat sähköverkolle rasite ja haitta. Onkohan se niin? Itse näen asian päinvastoin kuin usein tuolla kadulla kuulee. Mielestäni sähköajoneuvot tulee olemaan meidän sähköverkon pelastus. Sähköenergian tuotanto on siirtyy enemmän ja enemmän säästä riippuviin tuotantoihin ja me tarvitaan joustoa sähköverkossa. Sähköajoneuvot tulee tarjoamaan tämän jouston. Ison osan siitä ainakin. Millä tavalla sähköautot voi olla sähköverkon pelastus? Sähköautot seisoo paikallaan, parkkipaikalla, valtaosan vuorokaudesta. Ja tällöin ne ei tuota mitään omistajalleen. Mutta tämmöisen älykäs lataus V1G-toiminnallisuudella ne mahdollistaa tuottoja omistajalleen. Ja sähköautot on kumipyörien päällä oleva sähkövarasto. Sähköverkon peruslainalaisuus on, että sähköenergiaa täytyy tuottaa joka ajanhetki saman verran kuin sitä kulutetaan. Ja koska tuotanto on sääriippuvaa, meidän täytyy ohjata kulutusta. Ja sähköajoneuvojen lataustapahtuma on hyvä tämmöinen ohjattava kulutus. Keskimääräinen autoilija ajaa Suomessa enintään muutamia kymmeniä kilometrejä vuorokaudessa, vaikka sähköauton kantama tai range voisi olla useampi 100 kilometriä. Ajoneuvo voi olla kiinni latausasemassa aina kun sillä ei ajeta, ja lataaminen tapahtuu vain käyttäjälle sekä sähköverkolle optimaalisimmalla ajan hetkellä. V2G tulee sanoista vehicle to grid. Se tarkoittaa tilannetta, jossa sähköautosta voidaan siirtää energiaa takaisin sähköverkkoon. Ja verkkoon tai lataukseen kytketyt autot toimivat siis näin ollen energiavarastoina. Sanotaankin, että sähköautot ovat ehkä kustannustehokkain tapa varastoida energiaa, koska ne ovat jo olemassa, eivätkä vaadi erityisiä investointeja laitteistoon, kun puhutaan V1G:stä. Tämä V1G-terminä voi olla monelle vieraampi kuin V2G, mutta V1G tarkoittaa käytännössä älykästä latausta, missä energiaa ei virtaa ajoneuvosta takaisin verkkoon, vaan ajoneuvo ainoastaan muuttaa lataustehoaan sähköverkon tarpeiden mukaisesti. Periaatteessa kaikki markkinoilla olevat sähköajoneuvot on mahdollista osallistua V1G-toiminnallisuuteen. Tämmöistä toiminnallisuutta voidaan ohjata joko auton oman laturin kautta tai sitten latausaseman kautta. Akun koolla ei varsinaisesti ole merkitystä tähän tällä asialla. Että oli iso tai pieni akku, niin asia on mahdollista. Kaikki EU:n alueella olevat autot nyt ja tulevaisuudessa niin tulee sisältämään tämmöisen Type 2-latausliittimen. Ja tämän liittimen ja latausaseman ja ajoneuvon välinen kommunikaatio on standardoitu. Jos latausasemassa on kommunikaatio jonkinlainen pääjärjestelmää, niin tämä homma voidaan hoitaa tällä latausaseman avulla. Sähköauton lataushan perustuu ajatukseen, että kulloinkin rajoittavin tekijä rajoittaa virran eli lataustehon. Lataustehoa voi siis rajoittaa latausasemaa syöttävä sähköverkko, latausasema itsessään, aseman ja ajoneuvon välinen kaapeli, ajoneuvon sisäinen latauslaite tai ajoneuvon akun vastaanottokyky. Ajoneuvon sisäinen laturi lataa aina pienimmällä sallitulla virralla, ja jos lataus silti jostain syystä ylittää aseman ilmoittaman latausvirran, asemalla on oikeus katkaista lataustapahtuma. Vastaavasti ajoneuvoston akustonhallintajärjestelmä eli BMS keskeyttää latauksen, mikäli latausvirta ylittää kyseisessä tilanteessa akulle sallitut rajat.
EU:n sekä Suomen valtion tavoitteena on, että autoilun sähköistyminen jatkuu. Traficomin ennusteessa on aiemmin arvioitu, että sähköautojen määrä kasvaisi 600 000 vuoteen 2030 mennessä. Sähköauton tyypillinen latausteho on 11 kilowattia. Jos 600 000 autosta esimerkiksi 2% käytettäisiin muodostamaan tällainen virtuaalivoimalaitos, joka toiminta perustuu siis virtuaalivoimalaitokseen liitettyjen autojen lataustehon alentamiseen tarvittaessa, se tarkoittaisi 132 megawattia tehoreserviä. Ja 2% 600 000 autosta on 12 000 ajoneuvoa. Kun tätä sähköautolla tuotettavaa teoreettista kysyntäjoustokapasiteettia verrataan olemassa oleviin reservimarkkinoihin, niin huomataan, että tällähän onkin sähköverkolle jo huomattava merkitys. Esimerkiksi sertifioitua FCRD-ylöskapasiteettia on Suomessa kaikkiaan 1088 megawattia, josta energiavarastoja 64 megawattia, kulutusta 440 ja tuotantoa 584 megawattia. Käytössä kapasiteetista on 295 megawattia. Ja seuraavan ennusteen mukaan Suomessa on siis yli 1,5 miljoonaa sähköautoa vuonna 2040, ja tästä 2% on 330 megawattia. Tulevaisuudessa sähköautolla voitaisiin siis ihan yksin tuottaa tämä nykyinen FCRD-kapasiteetti. FCRD on siis taajuusohjattu häiriöreservi, joka kytkeytyy, kun verkon taajuus laskee alle 49,9 Hz rajan. Ja tämän lisäksi tietysti pitää myös huomioida, että hitaasti, mutta varmasti kasvaa myös isompien sähköajoneuvojen määrä. Niissä lataustehot ovat suurempia kuin keskimäärin henkilöautoissa, joskus jopa useampia satoja kilowatteja. Kapasiteettilisäys tätäkin kautta voi olla siis melkoinen. Reservimarkkinoille voi osallistua ilman kahden suuntaista tehonsyöttöä, koska sähköverkon näkökulmasta on sama, lisätäänkö tuotantoa vai vähennetäänkö kulutusta. Molemmilla on sitä taajuutta nostava vaikutus. Monesta pienestä sähkön käyttäjästä ja käyttökuormasta voi luoda siis virtuaalisesti voimalaitoksen, joka näkyy yhtenä voimalaitoksena sähkö- tai reservimarkkinoilla. Nämä ovat esimerkiksi tänä päivänä kiinteistöjä. Fingrid hallinnoi sähköverkon tehotasapainoa ylläpitävää 5 reservimarkkinatuotetta, joihin on asetettu tuotekohtainen minimikoko, ja se on välillä 0,1 ja 1 megawattia. Ja näin ajatellen, reservimarkkinoillehan voisi päästä jo esim. Aika pienellä määrällä autoja. Tunnettuja palveluntuottajia on markkinoilla kuitenkin vielä heikosti, toivottavasti lähitulevaisuudessa enemmän ja laajemmin. Reservimarkkinoiden osallistuminen tarkoittaa sitä, että auton käyttäjä on tehnyt sopimuksen jonkun virtuaalivoimalaitospalvelun tarjoajan kanssa. Yksinkertaisimmillaan tulevaisuudessa se voisi olla, että puhelinmyyjä soittaa henkilölle ja kysyy, että oletko kiinnostunut osallistumaan tämmöiseen järjestelyyn, ja he tarjoavat tämmöistä ja tämmöistä kompensaatiota siihen osallistumisesta. Ja jos henkilö päättää siihen osallistua, elämä jatkuu niin kuin ennenkin, ja sen jälkeen hän huomaa vain siitä, että kun kerran kuukaudessa mahdollisesti tilille tipahtaa joku summa rahaa. Tällä hetkellä kuluttajan ei ole vielä helppo osallistua tämmöiseen järjestelyyn. Näiden palveluiden tuotteistaminen on kovasti käynnissä. Kuten tässä todettua, V1G:hen osallistuminen on jo mahdollista. Se on olemassa oleva mahdollisuus, ja joidenkin mielestä se on myös askel kohti sitä kahden suuntaista verkkoa. Ja siksi pitääkin kysyä, että voiko sähköautolla sitten helposti osallistua myös tähän V2G-toiminnallisuuteen? Lähtökohtaisesti ei. Ajoneuvon pitää tukea tämmöistä järjestelyä. Mutta ison osan ajoneuvoja, niin se on järjestettävissä tämmöisellä ohjelmistopäivityksellä jopa etänä. Että, siinä on V2G:ssä on kaksi periaatteellista vaihtoehtoa toteuttaa. Se on se, että ajoneuvon oma sisäinen laturi tuottaa verkkoon päin vaihtovirtaa. Ja tätä ei pystytä jälkeenpäin ajoneuvoon päivittämään, ellei se ole tehtaalta lähtiessä jo mukana ollut. Mutta sitten toinen lataustapahan on tämä tasasähkölataus. Niin jos ajoneuvon ohjelmisto päivitetään niin, että se sallii
tämän CCS-liittimen kautta otettavan energiaa myös ulospäin, niin silloin jokainen ajoneuvo, joka on päivitettävissä, niin pystyy osallistumaan V2G:hen myös. Ja lopuksi auton omistajan näkökulma. Akuillahan on rajallinen määrä lataussyklejä ja myös rajallinen käyttöikä. Joten kaikki tällainen toimintahan voi vaikuttaa sen akun kestoon. Akun kapasiteetti on monimutkainen funktio akun kemiasta, latauspurkaussuhteista, lämpötilasta, lataustilasta ja iästä. Ja tietenkin nämä asiat ja akut kehittyvät myöskin sitten tekniikan parantuessa. Sä oot sähköauton omistaja ja sä saat valita kumpaan sä osallistut. Ja sä mietit sun autoa ja sen auton akkuja, niin kumpaan kannattaisi osallistua, ykköseen vai kakkoseen? Se riippuu siitä korvaustasosta, että mitä siitä on mahdollista saada. Ja V1:ssä niin ajoneuvon akkuun ei tule minkäänlaista ylimääräistä kulumista, koska vain latausta hidastetaan tarpeen vaatiessa. V2G:ssä akusta otetaan myös verkkoon päin energiaa ja jokainen lataussykli syö jonkin verran akun eliniästä. Mutta lähtökohtaisesti ajoneuvon akku kestää huomattavasti kauemman kuin ajoneuvolla keskimäärin ajetaan, jolloin elinikä ei lähtökohtaisesti ei pitäisi olla tässäkään myöskään ongelma. Kysyntä- tai kulutusjoustolla on siis tärkeä vaikutus sähköverkon tehotasapainon ylläpidossa ja suunnitelmien mukaan tämä merkitys laajenee yhä edelleen. Sähköautojen lataaminen älykkäästi voi siis auttaa sähköverkkojen tehotasapainon ylläpidossa ja useammallakin tavalla. Näin ollen kuulostaa suorastaan tyhmältä olla hyödyntämättä sähköajoneuvoja verkon tasapainottamiseen, koska tämä nyt on aika lailla selkeä win-win-tilanne. Kommentoi videon alle, että mitä mieltä sä itse oot sähköautojen tästä määrän kasvusta ja siitä ajatuksen muuttamisesta sähköverkon rasittajasta ja rasitteesta sen pelastajaksi. Kiitos katsomisesta. Lisää mielenkiintoista Big Science-sisältöä löydät muun muassa seuraavista ehdotuksista. Nähdään pian.